No niin, Jumalan armoja rauhaa, ystävät. Ihana nähdä teitä. No niin, hyvä. Nyt meillä näyttää hyvä kesäloma olevan tulossa, kun vaimo sanoi, että hyvää näin. Hieno juttu. Ja tässä Milka itse asiassa piti jo puheeni, mutta minä nyt jotain vielä lisään vaan. Eli samoilla alueilla tänään tullaan liikkumaan. Mutta ennen sitä, saanko pyytää teitä nousemaan, niin ylistetään hetki Herraa. Psalmissa 135, jakeet 5 ja 6 on kirjoitettu. Minä tiedän, että Herra on suuri. Meidän Herramme on kaikkia jumalia suurempi. Kaiken, mitä Herra tahtoo, hän tekee taivaassa ja maan päällä, merissä ja kaikissa syvyyksissä. Herra, me kiitämme, että meillä on mahdollisuus olla tämä Raamatun ilmoittaman suuren Jumalan edessä nyt, ylistäen, palvoen, ihailen sinua. Sinua, suurta Herraa, joka teet taivaassa ja maan päällä, merissä ja kaikissa syvyyksissä, mitä sinä vain tahdot. Herra, me kiitämme, että sinä olet ihmeellinen huolenpitäjä. Ihmeellinen huolenpitäjä. Me iloitsemme siitä, että voimme todella luottaa ja turvata siihen, että kaikki valtion varjossa meillä on hyvä olla. On turvallista elää ja turvallista katsoa myös niihin tuleviin päiviin. Kiitos siitä, Jeesus, mitä sinä tulet tekemään, mitä tänään tässä hetkessä haluat pyhän henkesi kautta vaikuttaa. Me kiitämme, että sinä olet täällä läsnä ja haluat henkesi kautta rohkaista, lohduttaa, vahvistaa, varustaa, parantaa. Anna, Herra, meidän nähdä sinun kirkkautesi tässä hetkessä, tänä päivänä. Niin, että voimme sanoa todella, että meidän Jumalamme kirkkaus ilmestynyt tänään on ja tässä on. Kiitos siitä, Herra, mitä sinä haluat tehdä sanasi kautta. Herra, me luotamme sinuun ja riemuitsemme sinusta. Kiitos, Jeesus, että olet tässä meidän kanssamme. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Kykeneekö Jumala pitämään omistaan huolta? Äärimmäisen haastavina aikoina. Tänään tulemme katselemaan jotakin tältä alueelta. Ja ihan niin kuin Milkan sanat vien tässä näköjään. Edellisessä kuudennessa profeetta Elisa ja Jumalan ihmeet saarnasarjan osassa me katselimme Raamatusta, kuinka Jumala piti puhuttelevalla tavalla huolta palvelijastaan Elisasta suunemilaisen pariskunnan kautta. Profeetta Elisa tiesi, että aina kun hän liikkui tuolla Suunemissa, hänellä oli ystäväkoti, jossa hänelle haluttiin antaa ja tarjota ateria. Suunemilaisella pariskunnalla nousi myös ajatus ja halu rakentaa pieni kalustettu kattohuone Elisaa varten talonsa yhteyteen, että tämä jumalanmies voisi aina halutessaan myös vetäytyä sinne. Kaiken tämän palvelevan rakkauden keskellä Elisalle nousi ajatus, että olisiko mitään, mitä tämän suunemilaisen naisen hyväksi voisi tehdä. Ensin näytti, että tällä naisella ei olisi mitään tarvetta avulle, mutta sitten Elisan palvelija Keehasi oivaltaa, että perheessä ei ole poikaa. Ja suunemilaisen naisen puoliso oli jo vanha. Tämä olikin juuri asia, jossa tarvittiin Jumalan ihmettä. Elisan tuoman profetian mukaisesti vuoden päästä tämä nainen sai Jumalan antaman kalliin lahjan pojan. Ja pitää tuota poikalasta todella sylissään. Pojan vartuttua ilmestyi kuitenkin tummia pilviä tuon kodin ylle, kun tämä Jumalan antama lahja kuoli. Suunemilainen nainen sai ihmeellisen taivaasta annetun uskon, että Jumala voi herättää hänen poikansakin kuolleista. Ja hän hakeutui nopeasti profeetta Elisan luokse.
Elisan palvelijan Gehasin lähettäminen laskemaan Elisan sauva pojan kasvoille ei kuitenkaan riittänyt tälle suunemilaiselle naiselle. Naisen periksi antamattomuuden edessä profeetta Elisa lopulta lähtee tämän mukaan, ja näin Elisa saa olla todistamassa, kuinka taivaasta vastattiin rukouksiin. Poika heräsi eloon kuolleista. Tapahtui suuri ihme. Musertava murhe oli vaihtunut sanoin kuvaamattomaan iloon. Ja nyt jatkamme tästä. Ja luetaan toisesta kuningasten kirjasta luvusta 4, jakeesta 38, jakeeseen 41. Toinen kuningasten kirja, 4. luku, jakeesta 38, Jeesuksen nimessä. Elisan palatessa Gilgaliin maassa oli nälän hätä. Kun profeetan oppilaat istuivat hänen edessään, hän sanoi palvelijalleen, pane suuri pata tulelle ja keitä keitto profeetan oppilaille. Eräs oppilaista meni niitylle poimimaan malvoja. Hän löysi villin köynnöskasvin ja poimi siitä villikurpitsoja viittaansa täyteen. Takaisin tultuaan hän leikkeli ne keittopataan, sillä he eivät tunteneet niitä. He ammensivat miehille keittoa syötäväksi. Mutta kun nämä maistoivat sitä, he huusivat, Jumalan mies, padassa on kuolema. Eivätkä he voineet syödä. Silloin Elisa sanoi, tuokaa jauhoja. Sitten hän heitti jauhot pataan ja sanoi, ammentakaa väelle syötäväksi, eikä padassa ollut mitään vahingollista. Tekstin perusteella näyttää siltä, että profeettakoulu Gilgalissa oli yksi erityisen tärkeä tukikohta Elisalle, koulun johtajalle ja opettajalle, maan johtavalle profeetalle. Meillähän sanottiin tässä Raamatun kohdassa, että Elisan palatessa Gilgaliin. Elisa palasi todennäköisesti Gilgalin profeettakouluun säännöllisin väliajoin jatkamaan tuota kallista ja tärkeää opetustyötään. Gilgal sijaitsi lähellä Sikkemiä, 12 kilometriä Beettelistä luoteeseen. Nälänhätä koetteli tässä tilanteessa vahvasti tuota maata. Eli aina on ollut tilanteita ja maailmanlaajuisestikin vaikeita aikoja. Edellä luetun tekstin perusteella voidaan sanoa, että Elisa oli kirjaimellisesti kiinnostunut oppilaittensa hyvinvoinnista ja kaikista tarpeista. Elisa ymmärsi, että koulun profeetan oppilaat tarvitsivat hengellisen ruuan lisäksi myös ruokaa ihan sinne vatsoihinsa voidakseen hyvin. Ja tämä on huomion arvoinen asia myös meidän seurakuntamme työssä, vaikka emme suoranaisen nälän hädän keskellä Suomessa eläkkään. Muistetaan siis, ystävät, ruokakassi jako työtämme ja sen vetäjiä Maria ja Pauli Lehtimäkiä ja koko ruokakassi jakotiimiämme rukouksin ihan säännöllisesti. Eli voit olla mukana ruokakassi jakotyössä, vaikka et olisikaan nyt pussittamassa tai jakamassa siellä paikan päällä, mutta sinä voit olla siellä kotona mukana tiistaisin yleensä. Kolmen maissa, siinä 3-5 tietämissä tämä jako tapahtuu. Olen mukana tässä ruokakassijakotyössä. Ja ystävät hän palvelee läpi koko kesänkin tällä arvokkaalla diakoniatyön sektorilla. Gilgalissa tarvittiin siis ruokaa, eikä se nälänhädän keskellä ollut mikään itsestäänselvyys, että aina olisi pataan laitettavaa. Elisa ei välttämättä itsekään tiennyt, mitä tarkalleen keitettäisiin, kun hän pyysi Jumalan pyhän hengen vaikuttamana palvelijansa laittamaan suuren padan tulelle. Elisa toimi uskossa, luottaen, että Herra huolehtisi niistä keittotarpeista tavallaan ja ajallaan. Tästä avautui siis hyvä mahdollisuus oppitunnille Jumalan huolenpidosta, myös näille profeetan oppilaille ja meillekin tänä päivänä, siitä, miten Jumala voi pitää huolta
vaikeinakin aikoina. Raamattu ei kerro, kehottiko Elisan palvelija Gehasi yhtä oppilasta keräämään niitä malvoja, vai toimiko tämä oppilas ruokavaraston tyhjyyden tuntien vain ihan itsenäisesti tässä asiassa. Tämä profeetan oppilas löysi siis villin köynnöskasvin ja poimi siitä villikurpitsoja viittansa täyteen, vaikka hän ei tarkalleen tiennyt, mitä hän oli keittotarpeiksi poiminut. On kyllä yleisesti ottaen viisautta tietää, mitä luonnonantimia, kuten sieniä, jos niitä keräät. Eli on hyvä tietää, mitä keräät, eikö totta? Tuntemattomien sienien kanssa ei kannata lähteä leikkimään, vaikka kuinka epäilisi niitä maukkaiksi ruokasieniksi. Mutta jos et niitä tunne, niin anna olla. Parempi on olla sitten siihen tarttumat. Eli tämä voi olla todella kohtalokastakin, jos vääriä sieniä rupeaa laittamaan sinne sienikoriinsa ja sitten niitä popsii. Koen sanoa sinulle, joka olet perin huolettomasti nauttinut erilaisia antimia elämäsi sisällöksi. Pyydä Herraasi avaamaan silmäsi ennen kuin on myöhäistä. Miksi et mieluummin täyttäisi elämääsi Herramme meille antamilla mittaamattoman arvokkailla ja hyvillä lahjoilla? Herramme tarjoamat antimet ovat takuturvallisia, ravitsevia ja elämää tuottavia. Aamen. Ei jäädä siis kukaan meistä niistä osattomaksi. Tämä profeetan oppilas leikkeli nämä villikurpitsat sen kummemmin asiaa pohtimatta suureen pataan. Muutakaan ei kyllä tainnut tuossa hetkessä olla, mitä pataan olisi laitettu, että sekin varmaan oli totta. Kysymyksessä oli todennäköisesti kilovintti, citrullos colocynthis, joka on rönsyilevä maata myöten kasvava kasvi. Sen erittäin myrkyllisistä hedelmistä valmistetaan muun muassa voimakasta ulostuslääkettä sekä hyönteismyrkkyä. Että tämmöisillä eväillä sitä sitten mietittiin sitä hetkeä. Hedelmät saattoivat näyttää kyllä houkuttelevilta, mutta huulilla koskettaessa niitä, ne ovat kuin tulta, kun tähän kasviin niin kuin tutustuu. Kun oppilaat maistoivat keittoa, siinä täytyi olla jokin asia, joka paljasti heille, että keitto on syötäväksi kelpaamatonta. Eivätkä he siis voineet syödä tuota keittoa. Todennäköisesti heidän huuliaan poltti ja suukin maistoi, että keitto ei ollut turvallista nautittavaksi. Näin se on. Elisalla ei kuitenkaan tässäkään hetkessä mennyt sormi suuhun, että no mitäs nyt tehdään? Keitto pilalla. Elisa saa selvän toimintaohjeen Herraltaan, ja kun se tulee meidän Herraltamme, niin se toimii siis myös käytännössä. Oli jälleen aika tulla Jumalan ihmeen julki. Se, että mitä jauhoja tuohon keittoon laitettiin, se ei ollut se oleellinen juttu, vaan se, että kun Herramme kehotti profeetta Elisaa pyytämään tuomaan jauhoja ja laittamaan ne keiton joukkoon, niin se oli oleellista. Se oli oleellista. Ja muista, ystävä, kun Jumala jostain sinulle sanoo, niin tee just niin kuin Herra sinua kehottaa. Se on oleellista. Se on oleellista. Ja näet ihania asioita, kun olet kuulijainen Herralle. Kun Elisa oli laittanut jauhoja pataan, niin keitto muuttui syötäväksi. Ja siinä ei ollut enää mitään vahingollista. Vaikka se äsken oli ollut myrkyllistä, vaarallista, ja nyt se ei ollut enää ollenkaan vaarallista, vaan aivan täysin syötävää. Jumala oli poistanut pahan ja myrkyllisen tuosta keitosta. Kerran eräs uskova oli päättänyt, että hän ei puhu mitään hengellisiä asioita tuttavalleen, kun he on tekemisissä.
Että hän oli nyt oikein vakaasti päättänyt, että nyt, hän ei puhu nyt yhtään mitään hengellisiä asioita. Puolukka metsäreissultaan palattuaan hän sanoi marjojaan peratessaan, sen kummemmin asia ajattelematta, tämän tuttavansa läsnä ollessa. Poista paha keskuudestasi. Aivan useimman kerran, aina kun hän perkasi, niin poista paha keskuudestasi. Nämä sanat jäivät soimaan mieleen tälle tuttavalleen. Tämä tuttava ymmärsi, että hänkin tarvitsi syntiensä anteeksiantoa ja Jeesusta herrakseen. Niinpä hän lähestyi katuen rukoillen Herraamme, pyysi ja sai syntinsä anteeksi. Halleluja. Herramme siis voi puhua hyvin monella tapaa, eikö totta? Vaikka tämmöisen puolukkaan ämpärin äärellä, vaikka tämä uskova asianomainen ei edes ajatellut sanoa mitään hengellistä, vaan ihan perkas puolukka ämpäriä. Mutta Jumala voi puhua hyvin monella tapaa. Kiitos Herralle. Ja voi mikä riemu on omistaa puhdas sydän ja siirtyä pimeyden valtakunnasta rakkaan pojan valtakuntaan. Uskon, että tämä ystävä sai juhlia, kun hän ymmärsi, millaisen lahjan hän sai ottaa vastaan. Eli jälleen tuossa hetkessä, kun tämä ystävä rukoili Jeesusta herrakseen, yksi ystävä sai tutustua Herraamme Jeesukseen vapahtajanaan ja pelastajanaan. Ja roomalaiskirjassahan meille sanotaan tähän liittyen luku 10, jakeet 9 ja 10, tutut Raamatun jakeet. Jos sinä siis tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhuskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Jeesuksen omina meille on tarjolla todellinen vapaus ja taivaasta annettava syvempi ilo ja rauha, jotka voivat vaikuttaa hämmästyttävällä ja rohkaisevalla tavalla vaikeuksienkin keskellä. Ootko huomannut? Aamen. Kyllä se, ystävät, näin on. Vaikka välillä elämä ravistelee ja ei ole aina helppoa, ihmeellinen rauha voi silti olla meidän sydämessä. Koen sanoa sinulle, joka kuuntelet tätä puhetta YouTubesta, tallenteena, olet seurannut tuntemiesi uskovien elämää ja todennut, että tämä usko Jeesukseen on todellista ja että se toimii käytännössä. Itse et ole vielä uskaltanut avata sisintäsi Jeesukselle ja etkä ole vielä tullut uskoon. Astu tänään rohkeasti sisäpuolelle. Pyydä Jeesukselta syntejäsi anteeksi ja anna hänen johtaa elämääsi. Tämä on tärkein ja paras valinta ja ratkaisu, mitä me voimme elämässämme tehdä. Sitten jatketaan toisesta kuningasten kirjasta luku 4, sieltä jakeet 42, jakeeseen 44. Toinen kuningasten kirja luku 4, jakeesta 42. Eräs mies tuli Baal Salisasta ja toi Jumalan miehelle uutisleipiä, 20 ohraleipää ja pahdettuja jyviä repussaan. Silloin Elisa sanoi palvelijalleen, anna ne väelle syötäväksi, mutta palvelija kysyi, kuinka minä voin tarjota siitä 100 miehelle? Hän vastasi, anna väelle syötäväksi, sillä näin sanoo Herra, he syövät ja ruokaa jää tähteeksikin. Hän pani ruuan heidän eteensä ja he söivät. Ruokaa jäi tähteeksikin, niin kuin Herra oli sanonut. Tuon samaisen nälänhädän keskellä tuli Jumalan lähettämänä myös eräs mies Baal Salisasta. Baal Salisa sijaitsi Efraimin vuoristossa 22 kilometriä Lyddasta pohjoiseen. Kilgaliin oli matkaa 7 kilometriä. Baal Salisan mies toi Jumalan miehelle uutisleipiä ja pahdettuja jyviä. Nyt ei tullut mitään villikurpitsoja, vaan tuli todella uutisleipiä ja pahdettuja jyviä. Ison Raamatun tietosanakirjan mukaan
uutisleivät ja lahjat annettiin kiitollisuuden osoituksena Jumalalle hänen lahjoista luonnossa ja osoituksena hänen kiistattomasta päätösvallastaan ja omistusoikeudestaan kaikkeen. Niistä tuotiin hänelle ensimmäinen ja parhain osa. Tämän jälkeen voitiin itse käyttää jäljelle jäänyt osa. Israelilla oli uutislahjan antamiseen vielä yksi syy. Kiitollisuus Herran kansalleen antamasta suuresta lahjasta, luvatusta maasta, rikkauksineen. Uutislahjat annettiin kaikesta luonnon tuotteista, maansadosta, kaikenlaisesta viljasta, puiden hedelmistä, viinistä, öljystä sekä eläintuotteista, kuten lampaan villasta. Osa uutislahjoista voitiin tuoda myös ruokauhriksi. Uutislahjan tuominen vaikutti sen, että koko sato tuli pyhitetyksi ja vihittiin Jumalalle. Sen tähden tuomiseen sisältyi kunnian antaminen Jumalalle. Sananlaskujen kirja luku 3 jae 9. Kunnioita Herraa antamalla varoistasi ja paras osa kaikesta sadostasi. No, en tiedä, ootko viljelijä, että tuotko perunoita ensi sunnuntaina mukanasi. Mutta jos et ole viljelijä, niin onneksi me voidaan kuitenkin ainakin varoista sitten Jumalallemme antaa. Mutta saako meidän varojen antamisessa Jumalan valtakunnan hyväksi näkyä se, että me kunnioitamme Jumalaa? Olemmeko me jo löytäneet antamisen suuren siunauksen? Tämä on paljon isompi asia kuin mitä me osaamme ehkä ajatellakaan. Mitä merkitystä tällä on minun elämässäni? Toisessa korintolaiskirjeessä, Paavalin toinen kirja korintolaisille, luku 9, jakeet 6 ja 7. Huomatkaa tämä. Joka niukasti kylvää, se myös niukasti niittää. Ja joka runsaasti kylvää, se myös runsaasti niittää. Kukin antakoon niin kuin on sydämessään päättänyt, ei surkeillen eikä pakosta. Sillä iloista antajaa Jumala rakastaa. Olisi sääli, jos elämämme lipuisi ohi, niin että me emme lainkaan löytäisi antamisen iloa ja siunausta. Jos antamisemme varoistamme Herrallemme on kuin veromätkyjen maksamista, niin meidän on syytä pyytää Herraltamme apua tässä asiassa. Kaikki ei ole silloin ihan kohillaan. Tämä asia voi ilmetä tukoksina myös monissa muissa meidän elämämme alueissa, kun olemme niin kuin jotenkin haudanneet tämän varoista Jumalalle antamisen. Evankelista arvostettu raamatunopettaja ja vanginvartija Harri Lampinen kertoo kirjassaan, mikä oikeasti on totta, puhuttelevan esimerkin tältä alueelta. Olin kivitöissä. Turussa tehtiin kävelykatua ja apureina oli opiskelijoita kesätöissä. Eräällä tauolla eräs nuori vaaleahiuksinen nuorukainen kysyi minulta, missä vietit viikon lopun? Vastasin, olin seurakunnan tilaisuuksissa. Paljonko laitoit kolehtiin? Hän kysyi. Parikymppiä, nakkasin vastauksena. Parikymppiä, hän huudahti hämmästyneenä. Silloin kysyin vastakysymyksen. Missäs ite olit viikonloppuna? Ruisrokissa, hän heitti. No, paljonko sinulla paloi rahaa, jos lasket kaikki kulut, tiedustelin kaverilta. Jos lasken taksin, viinat ja liput, niin en alle 400 päässyt, hän tuumasi. Tähän vastasin, häpeän rinnallasi, sillä sinä uhraat omalle Jumalallesi enemmän kuin minä. No, onhan se tosiasia, että eihän meistä kovin moni joka viikko 400 € taida kiikuttaa mukanaan, mutta eikä pysty sitä siis laittamaan tuonne kolehtiin. Mutta saako antamisessamme näkyä se,
että Herramme valtakunta on meille tärkeä. Matteuksen evankeliumi luku 6 jae 21. Matteuksen evankeliumi luku 6 jae 21. Sillä missä sinun aarteesi on, siellä on myös sinun sydämesi. Voisi olla ihan mielenkiintoinen ja itsellekin valaiseva juttu laittaa ylös, kuinka paljon annamme meille uskotuista varoista Jumalan valtakunnan työhön, vaikka kuukauden aikana suhteessa tuloihimme. Eli ihan laittaa ylös ja katso, miten se minun elämässä nyt tämä uhraaminen, miten se menee ihan oikeasti käytännössä. Mitä minä annan Jumalan valtakunnan työhön? On upea ja palkitseva olla mukana Jumalan valtakunnan työssä myös varoillaan. Ja se koskee meitä ihan kaikkia. Se on meille kaikille tarkoitettu. Ei tämä ole vaan, että no, pastori on vähän ulkona tästä, vaan ei, kun se on ihan yhtä lailla minun asia kuin meidän kaikkien. Näin se menee. On upea olla mukana. Baal Salisasta tullut mies halusi siis antaa uutisleipää ja pahdettuja jyviä Elisalle. Erityistapauksissa uutisleipä, joka normaalisti kuului tuoda papeille ja säilyttää pyhäkössä, voitiin antaa myös Jumalan miehille, joille tahdottiin osoittaa erityiskunnioitusta. Eipä tainnut Baal Salisasta tullut mies aavistaa, että hänen Elisalle tuomat 20 leipää ja paahdetut jyvät voisivat olla vielä suurena siunauksena ja apuna isolle joukolle, eikä vain yksin Jumalan miehelle Elisalle. Meistä pieniltä tuntuvat tekomme Jumalalle voi Jumalan käsissä tuottaa lopulta suuren siunauksen. Eli älä vähättele sitä, mitä sinä teet Herrallesi. Eli ei vähätellä itseämme ja tekojamme, kun palvelemme kuningasten kuningasta Jeesusta meille annetuissa tehtävissä. Meille annetuissa tehtävissä. Uskon, että Jumalan vaikuttama rakkaus sai Elisan antamaan hänelle tuodut lahjat Jumalan siunaamiksi lahjoiksi monille. Anna sinäkin omat lahjasi, mitä Jumala on sinulle antanut ja uskonut. Anna ne Jumalan käyttöön. Anna ne Jumalan käyttöön. Toisessa kuningasten kirjassahan sanottiin siellä luvussa 4, jakeen 42 lopussa ja 43 alussa. Silloin Elisa sanoi palvelijalleen, anna ne väelle syötäväksi. Mutta palvelija kysyi, kuinka minä voin tarjota siitä 100 miehelle? Elisan palvelija katsoi asiaa heti inhimillisellä matematiikalla, kuin poissulkien ihmeen mahdollisuuden. Ja kenties siellä taustalla vaikuttivat myös itsekkäät motiivit, sillä Elisan palvelijana hänellä olisi ollut paremmat mahdollisuudet päästä käsiksi näihin vatsaa houkutteleviin leipiin ja paahdettuihin jyviin. Onko tässä mitään tuttua? Näinhän me itse kukin taidamme liian usein tuumata oman elämämme asioiden ja ongelmien keskellä. Meillä on kuitenkin lupa pyytää sitä Jeesuksen antamaa ja vaikuttamaa uskoa, että voisimme nähdä niitä ihmeitäkin ja saisimme pidettyä sen itsekään mielemme aisoissa. Se on se, minkä kanssa joudumme kyllä vähän tappelemaan. Se on tunnustettava varmasti molemmin puolin, siellä ja täällä. Ja meidän uskomme ei taida niitä vuoria siirtää, mutta Jeesuksen usko voi. Jeesuksen usko voi. Tähän voisi ja varmasti haluaisi sanoa aamen mies, joka oli ollut rampa äitinsä kohdusta asti, jos hän siis eläisi meidän keskellämme tänä päivänä. Apostolien teot luku 3 jae 16. Apostolien teot luku 3 jae 16.
Uskomalla Jeesuksen nimeen on tämä mies, jonka te näette ja tunnette, vahvistunut hänen nimensä kautta. Usko, jonka Jeesus vaikuttaa, on hänelle antanut terveyden kaikkien teidän nähtenne. Ei tyydytä siis vain vähään, kun paljonkin voisi olla tarjolla. Palvelijan epäuskoisten sanojen jälkeen profeetta Elisa saa julistaa uskoa tulvivat Herran antamat sanat. Ja nyt siellä toisesta kuningasten kirjasta luvusta 4, jakeen 43 keskeltä ja lopusta. Hän vastasi, anna väelle syötäväksi, sillä näin sanoo Herra, he syövät ja ruokaa jää tähteeksikin. Elisan palvelija, joka oli saanut todistaa jo tuohon mennessä varmasti monia Jumalan ihmeitä Elisan matkassa, tiesi, että kun Elisa sanoo Herransa antamia sanoja, niin ne myös toteutuvat. Toinen kuningasten kirja, siis luku 4 ja jae 44. Hän pani ruuan heidän eteensä ja he söivät. Ruokaa jäi tähteeksikin, niin kuin Herra oli sanonut. Herramme siunasi yliluonnollisella tavalla Baal-Salisasta tulleen miehen lahjoittamat leivät ja paahdetut jyvät. Kiitos Jumalalle. Kiitos Herralle, mitä hän tuossa hetkessä teki. Niistä riitti 100 miehelle ja ruokaa jäi tähteeksikin. Ihme siis tapahtui, jota ei sillä normaalilla perusjärjellä ja matematiikalla saada kasattua. On mielenkiintoista, että myös Elisan palvelutyön vaiheisiin liittyy tämä leipäihme. Tämä oli kuin airut, sanansaattaja, myöhemmin Jeesuksen, Kristuksen palvelutyön keskellä tapahtuneisiin paljon suurempiin leipäihmeisiin. Kun Jeesus siunasi 5 leipää ja 2 kalaa, niin niistä riitti noin 10 000 ihmiselle. Raamattu sanoo siis 5 000 miestä plus naiset ja lapset. Ja samoin niistä jäi tähteeksikin, niin kuin Elisankin leipäihmeessä. Tähteeksi jääneitä palasia 5 leivästä ja 2 kalasta saatiin kerätä 12 täyttä korillista. Kun Jeesus siunasi sitten 7 leipää ja muutamia kalasia, niin myös niistä riitti valtavalle ihmisjoukolle. Noin 4 000 miestä, naiset ja lapset oli silloin koolla. Ja samoin niistäkin jäi tähteeksikin. Tähteeksi jääneitä palasia näistä 7 leivästä ja muutamasta kalasesta saatiin kerätä 7 täyttä korillista. On muuten tärkeää, että ei heitetä hyvää hukkaan, eikö totta? Tämäkin kohta opettaa meille, että Jumala on antanut meille paljon aarteita, mutta ei heitetä sitä hukkaan, sitä hyvää, mitä meille on annettu. No vaikka me emme saisi tänään nähdä konkreettisesti ihan samanlaisia leipäihmeitä, niin ei unohdeta, mitä hebrealaiskirjeen luku 13 jae 8 meille sanoo, jonka Milkakin tässä alussa toi. Jeesus Kristus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Annetaan näiden tuttujen ja rohkaisevien sanojen täyttää ja vallata niin sydämemme kuin mielemme. Jeesuksen sisäinen tunteminen antaa meille parhaat mahdollisuudet huutaa avuksemme Herraamme asioissa, joissa me tarvitsisimme taivaasta annettua ihmettä. Herramme kaikki tietävänä osaa myös vastata pyyntöihimme tavalla, joka on meille parhaaksi. Parhaaksi. Rukoilla. Onko rukousaiheita? Herra näkee kohotetut kädet. Kiitos Jeesus siitä, että meillä on mahdollisuus olla tässä sinun kasvosi edessä ja sä näit jokaisen kohotetun käden. Sä tiedät, millaisia asioita näihin pyyntöihin sinulle lähetettiin. Mitä oli ne asiat,
missä tarvitaan ihmeitä, missä tarvitaan sinua pelastajana, auttajana. Herra, sinä tiedät. Kiitos, että sinä olet sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Kiitos Herra, että tänäänkin sinä voit todella vastata meidän pyyntöihimme, auttaa meitä. Anna meidän nähdä, Herra, enemmän sinun ihmetekojasi. Herra, me emme voi niitä ottaa, jos niitä meille ei anneta. Mutta Herra, kiitos siitä, mitä tänään ja tulevina päivinä sinä annat. Me kiitämme kaikesta siunauksestasi. Aamen.